blow your mind now. What he said was that remote viewers with the NSA were getting this remote viewing of a white building in the far upper East Coast where members there had the gift. There was a total of 6 monks that they were used for counterintelligence in the 80s. Some of them were brought to S4, asked to do thought projection interviews with these beings. And he said that He said that it took a couple of days to describe how human beings live in our time. The being did not understand that. Hän ei ymmärtänyt sitä, millä tavalla me mittaamme aikaa. Ei ymmärtänyt, mikä on tiistai. Hän ei ymmärtänyt meidän fiksaatiota siihen, että me mittaamme sitä, että kuinka monta kierrosta maapallo on kiertänyt itsensä, että okei, viikon päästä, 7 päivän päästä tavataan, niin silloin puhutaan lajista, joka ymmärtää ajan itse asiassa vähän eri tavalla ja ehkä paremmin kuin me tai laajemmin, koska tällöin puhutaan aika-avaruusmatkailusta, eli siitä, että aikaa voidaan taivuttaa, voidaan hyppiä eri rinnakkaistodellisuuksien välillä mahdollisesti myös, ainakin siirtyä ajassa eteenpäin taaksepäin.